Ei hitto, pakko näyttää sulle semmonen juttu. Niin mä näin tänään semmoisen videon jossain internetissä, että miten näitä valkkuja pitäisi taitella tuonne kaappiin. Niin hitto mä keksin tämmösen. Tai se oli internetistä, niin vittu yhdelläkään yrittäni. Tuosta laittaa yhden lahkeen tohon. Sitten laittaa toisen. Siis tää on ihan hämärä juttu. Tälleen. Noin. Vittu, missä se menee tossa? Oliko se jotenkin näin? Sitten laittaa tosta noin. Sitten laittaa toisen noin. Siis tää on ihan... Mun mieli räjähti. Sitten vaan laittaa noin. Ei jumalauta. Onko se näin yksinkertaista? Vittu, mä oon tehnyt 50 vuotta väärin tää homma, saatana. Jumalauta. Päräyttävä.